Mennään IFK-mestaruusvuoteen. Mitä muistoja? Huikea kausi sulta joukkueelta. No, itsellähän noi on niin kuin älyttömiä. Ikinä ei saisi tavallaan ajatella näin päin, mutta siis meillä oli ihan älyttö joukkue. Mutta siis mä haluan puhua, että itselleni se oli niin merkityksellinen vuosi, koska mut valittiin silloin legendaariseen Isvestia-turnaukseen, mikä on tää joulun alusturnaus Moskovassa. Ja kävelin muina miehinä tuohon IFK-hallille, taksilla tuli tuohon portille ja kävelin siihen näin ja poliisit tuli ja löi seinälle. Siinä lähti se ensimmäinen niin kuin isompi kohu ja sai vuoden pelikielot ja näin, peruntui kaikki ja puhuttiin niin kuin jopa elinikäisistä pelikieloista, kun ei mitään vastaavaa ollut Suomessa tapahtunut ikinä. Ja sinne puhuttiin, tuli kovia huumeita, tuli, se räjähti ihan käsi koko homma. Ja sitten justiin näkyi se Muberin ja IFK on mukana oleminen ja ne sain treenata joukkueen mukana koko vuoden, kävin Meilahdessa erilaisilla psykiatreilla päihdekuntoutuksessa, testattiin, että hommat niin kuin meni oikeaan suuntaan ja näin, ja sit sä tuut takaisin, sit se kausi alkaa, ja sen jälkeen sä lyöt itses läpi näin, voitetaan Suomen mestaruus kasvattajaseurassa, pääset aikuisten MM-kisoihin ekaa kertaa, valitaan All Stars Parkissa, hävitään Ruotsille finaalissa. Tiedätkö, että se vuosi oli itselle niin kuin ihan älyttömän merkityksellinen tavallaan, se oli semmoinen tavallaan nyrkki jonnekin, mitä ei pitäisi sanoa, mutta niin kaikille epäilijöille, että tässä ollaan, että mitä sä oot tehnyt. Että tota. Se tuli taas 0-100. Se oli ihan, ja totta kai siis meillähän oli ihan älytön jengi siinä. Mutta tällaisiakin metko juttu, että esimerkiksi silloin oli olympialaiset, ja jollain tasolla oli spekulaatioissa, että mä olisin ollut jopa olympialaisessa messissä, mutta silloin ei ollut sitten kuitenkaan arpa on niin sanotusti suosinut. Ja noi viimeiset valinnathan on aina, siellä on tosi, ne on näkemyksiä ja ihmissuhteita ja kaikkea, mihin ne sitten menee. Mutta meillä oli olympiatauko, lähdettiin Amsterdamiin IFKin kanssa. ja hitsattiinko siellä viimeistään niin, mestarijengi siis kasa? Mietin nyt, että mä en tiedä, oletteko mä 4-5 päivää siellä, ei mitään lätkäkamoja edes messiä, ei mitään treenikamoja messiä. Muuberi lähtee messiin Summanen mukaan ja sinne niin koko jengi. Ja sanotaan nyt näin tiivistettynä, että aika värikäs retki poikien kanssa. Ja sen jälkeen niin ensimmäinen peli päättyi tasan. Mä en tiedä, silloin pelattiin vielä niin kuin noita tasureita, joten se oli sitä aikaa. Turussa tasan ja sen jälkeen koko loppukausi 16 matsia, pelkkiä voittoja. Ja playoffeissa niin suoraan 9 voittoa. Kaikki sarjat 3-0 poikki. Ne oli niin kuin paras viidestä. Eihän kellään ollut mitään palaa suurin piirtein meitä vastaan. Mutta olihan se huikea jengi. Siis jos sä mietit jälkeenpäin, meillä oli puolustuksessa minä, oliko Rafalski, Timosta, Kai Linna, ketä sekin lähti siitä Bostoniin. Kultanen Bostoniin. Oliko Thomas maalissa? Joo, eikö ollut. Ja niin kuin hyökkäyksessäkin Davidsoni, Ruutu, Saluni, siis Jokisen Ollit ja Ruttu. Niin, siis ihan älytön. Niin, ihan älytön nippu siis silleen. Niin, eikö siitä ole sanottu, että se on ehkä liigahistoria kovin jengi? Niin, on se jollain tasolla, mutta noitkin on vähän vaikea verrata niin, sitten, että kun peli on muuttunut niin paljon ja tavallaan säännötkin siinä samalla. Ja tuleeko muuten seurattua nykyään? 4 vuotta on nyt, kun on ura loppunut, niin tuleeko seurattua paljon nykypäivänä kiekkoa? No kyllähän sitä tulokset tulee katsottua, mutta tulee enemmän katsottua tuon niin pitkäveto uhkapeli maailman kautta. Että kyllähän sä niin yrität sieltä katella. Se on aina jännää, kun luulee tietävänsä kaiken. Taaskot on tyhjät. Sä puhuit just, että uran alkuaikoina tuli muutama myllykin, kun tulit junnuna koppi ja näin, mutta sitten kun tuon mestaruusvuodella, niin minkälainen oli koppi silloin? Muistit sä, että oliko se tosi yhtenäinen? Okei, se Damien reissu jälkeen tietenkin tiivistyi näin. Oliko tämmöistä kuppikuntia arvovaltaa enää siinä kopissa?
Ei mä usko, että meillä kyllä oli siinä. Meillä oli tosi niin kuin yhtenäinen jengi. Että siellä oli, jos mä nyt oikein muistan, niin siellä pelasi Marko Tuomaiset ja Miikka Elomot. Ne oli meidän niin kuin neloskentän jäbiä, tiedätkö? Molemmat niin kuin NRiin lähti ja kaikki. Että niin kuin, kyllä me pidettiin, mutta tavallaan siinä oli, tuossa tulee valmentajat mukaan kaikki, että meillä oli Westerlund Summanen kaksikko tavallaan ja Raimohan oli silloin niin kuin tavallaan prime timeissa, että sieltä riitti virikkeitä ja kaikkea. Tavallaan se myös haastoi sen koko yhteisön tavallaan pitämään yhtä tavallaan, että mehän oltiin välillä niin kuin pelaajat vastaan just näin. Tiedätkö, silleen, että se loi sen asetelman ja kaikki, että ja olihan meillä niin kuin, silloin oli, jouduttiin vetää paljon ekstra treenejä. Pelithän pelattiin esimerkiksi välillä silloinkin, että oli torstai, lauantai, sunnuntai. Okei. Okay. Sitten oli maanantaina ekstra treenit jengille. Ja se oli vähän tavallaan semmoinen tarkkailu luokka, ketkä tavallaan oli suuri pelko siitä, että ne lähtee rallille sunnuntaina niin, sitten pelin jälkeen. Ja lähdettiin me siltikin. Ja ne ei sitäkään huomannut sitten tavallaan. Niin. Se, sekin on aika jännää, mutta kyllä siellä aika monta kertaa maanantai-aamu joutui nauhoja sillä tässä on ihmettelee, että ollaanko taas oikeassa paikassa. Mutta vaatimustaso oli myös, vaikka tuommoisia tähtiin, niin se oli kuitenkin se, mikä veti sen sitten niinku. No joo, kyllä siis, että niin kuin mä sanon, että kyllähän niinku Westerlund Summanen kaksikkona niin heittämällä varmaan maailman parhaimpia valmentajia. Et Westerlundin tietämyslajista ja se kaikki näkemys ja se niin kuin koko filosofia ja kaikki, se on ihan tajutonta. Ei ole noin neroäijää olemassakaan ja sitten summa se intohimo ja kaikki se, niin tiedätkö sä? Paketti on aika valmis. Oh. Onko noi sun uran parhaimmat valmentajat, jos pitäisi mainita muutama? No joo, kyllähän noi on heittämällä parhaimpia. Et mulla on kyllä ollut niin kuin Doug Sedden oli ihan mieletön. Sitten mulla oli Blues-vuotena Petri Matikainen ja Late, Marja Mäki. Vähän samaa settiä, niin kuin, että niin. Matikainen toi sen intohimon ja sen psyykkauspuolen, sen niin kuin innostuksen. Ja Marja Mäki oli enemmän sitten tämä peli ja taktiikka. Koko rakenne ja kaikki tämä homma. Ja. No, Amerikan vuosilla niin Andy Murray niin kuin valmentanut Sveitsissä ja Euroopassakin, luonut kannuksia, super coach ja Nashvilles Barry Trotz, ketä valmentanut tiedäkseen joku parikymmentä vuotta, voitti just Washingtonissa Stanley Cupit ja kaikki. Et kyllä niin kuin on saanut työskennellä aikamoisten valmentajien kanssa. Mainit unohtamatta Hannu Aravirtaa, ketä oli aika velho kanssa ja tosi paljon hyviä coachia.